Tänään meillä on teema arkielämä. Arkielämään liittyviä asioita harjoitellaan, miten puhutaan eri tilanteissa. Ja laitan teille nyt, katsotaan, täytyy vähän asetella tätä. Me käytetään tänään Sisunautti-kirjaa. Ja se on ihan uusi kirja ja itse asiassa eilen lähti tuonne printtitaloon. Eli ihan pian minä saan siitä myöskin sitten paperiversiot, mutta nyt teillä on hyvä tilaisuus vähän tutustua siihen kirjaan ja sitten vaikka kommentoida ja antaa parannusehdotuksia, jos tarvitsee, mutta tämä kirja on siis, mä näytän miltä se näyttää, Sisunautti valtameressä on kirjan nimi ja arvaatteko, mitä tämä tarkoittaa? Biksi, valtameri on iso meri. Iso meri, ocean, joo, valtameri, joo. Ja tiedättekö, mikä on sisu? Sisu on strength. No And kyllä. To enjoy. Joo, joo. Ja oikeastaan se on niin kuin, jos on sisukas ihminen, niin hänellä on paljon energiaa. Hän jaksaa tehdä asian loppuun asti. Eli hän käyttää paljon energiaa ja sitten myös valmistaa sen tehtävän complete task. Hän, niin kuin, hän on vahva ja sisukas, energinen sisu. Ja sitten tämä ei oikeasti tarkoita mitään. Ei ole olemassa sanaa sisunautti, mutta se on astronautti. Tiedät, mikä on astronautti, niin sisunautti on sellainen persona, joka sukeltaa suomen kielen valtamereen ja complete saa sen käyttöönsä. Niin. Ja tämä koko kirja sisältää harjoituksia, jos tunnet ykäänkö vai ykinkö kirjan, niin struktuuri on ihan sama, mutta täällä on eri tehtävät, mutta ykitestin tehtävä tyypit, dialogi, tilannetehtävät, kertominen ja mielipide ja sitten kirjoittamisen tehtäviä. Ja me menemme tänään nyt testaamaan tuota arkielämää, eli otetaan uudestaan tämä arkielämä-sivu ja otetaan täältä muutamia tehtäviä ja aloitetaan ihan nyt tämä tehtävä sopii teille molemmille hyvin, eli kerro vähän sun normaalista arkipäivästä ja voit sanoa pari sanaa myös normaalista viikonlopusta. Oletko sä tyytyväinen sun arkipäivään vai haluaisitko, että se muuttuu jollakin tavalla? Nyt ei tänään tarvitse katsoa sanoja tässä alla, mutta nämä ovat sellaisia ihan hyviä sanoja myös opiskella. Sä voit käyttää näitä sanoja, jos haluat, mutta ei tarvitse. Eli kerro vähän lyhyesti sun arkipäivästä. Tämä on lämmittelytehtävä. Ja ehkä Maria, sä voit aloittaa. Kuinka monta sanoja? Ei tarvi, joo, ei tarvi. Saat käyttää jotakin näistä sanoista, mutta nyt tänään ei tarvitse. Okei, okay, okei, okay, joo. Joo, ihan vapaasti voit puhua. Okei, okay. Yleensä arkipäivässä minä heräsin aamulla kello 7. Mm-hmm. Kello 7. Sitten minä menin kulpuhuoneeseen ja kaun suihkussa. Minä pesin hiukset ja pesin hampaat. Sen jälkeen minä menin keittiöön ja minä tein aamupala. Yleensä minä paistan
kananmunia ja minä laitan voileipää lapselle. Miehelle minä keitin kahvia. Sitten minä menen herätän lapsia ja sitten me yleensä me suomme aamupala yhdessä, me keskustelemme ja suomme yhdessä. Sen jälkeen lapset, minä puen lapset valmiit ja sitten me viemme heidät päiväkotiin ja mies minun mieheni menee töihin. Päiväkodista minä menin suoraan minun kouluun. Minä opiskelen suomia siellä. Ja kun olen vapaa, minun mieheni yleensä hakee minua. Ja sitten me tulemme kotiin ja me suomme lounasta. Joo. Ja sitten sen jälkeen me menemme hakemaan lapsia. Hakemaan lapset ja voit sanoa kummalla tavalla tahansa. Voit sanoa, että menemme hakemaan lapsia, koska se on prosessi. Tai sitten sä voit sanoa, että lapset. Sitten sun idea on se, että kokonaan, totaalisesti, mutta molemmat sopii. Joo. Sen jälkeen meillä on, me vietämme aika uudessa. Ehkä me liikimme tai pelasimme joku peliä. Ja sitten meillä on päivällinen aika. Me vielä suomme uudessa. Ja sitten minä ja joskus päivällisen jälkeen me menemme metsään kävelemällä tai me menemme joku puistoon ja johon puistoon ja me olemme yhdessä siellä ja sitten kun tulen kotiin minä haluan, että lapset menevät nukumaan aikaisin, mutta se on ihan raskas juttu. Lapset eivät halua mennä nukumaan. Vihdoin lapset menevät nukumaan ehkä kello 10 ja sitten minä olin todella kyllästynyt. Ja minä ja mieheni juovat joku ehkä teetä, mutta se ei ole ihan vahva tee, se on heikko tee. Ja sitten me menemme nukumaan. Sen pituinen se. Joo, okei. Ja sä kerroit jo vähän, että sä toivoisit, että lapset menisivät vähän aikaisemmin nukkumaan. Se voisi olla semmoinen parannusehdotus sulla. Mä jään miettimään tätä teetä, että heikko tee ei ole hyvä. Jos se on vahvaa, niin se on vahvaa, mutta se olisi niin kuin vahvan vastakohta teen kohdalla olisi ehkä laihaa, mutta sekään ei ole hyvä, koska sä tarkoitat varmaan sellaista, joka ei anna sulle energiaa, vaan se on sellainen, joka nukuttaa. Okei. Okay. Et
tuohon ei ehkä ole ihan hyvä sana, mutta se voi olla niinku laihaa tai sitten mietoa. Tai ja, onko mietoa, se kofeiinitonta? Joo, se on vihreä tee, koska joo. Se tulee paljon kofeiinia. Koska kofeiini ei ole hyvä, kun ihmiset haluavat nukua paremmin. Joo. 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 Se ei ole hyvä, kun sinä haluat mennä nukumaan. Joo, joo. Mä sanon aina, mä juon aina sellaista, onko roibos sulle tuttu? Ei. Joo, no se on yksi tee-tyyppi, niin mä juon sitä aika usein. Mä sanon aina, että uniteetä. Eli se on sellainen nukkutee. Mutta ehkä mietotee tai kofeiiniton tee voisi olla sulle hyvä sana tässä. Kyllä. Joo, okei. Okay. Ja nyt kun mä kuuntelen sua, niin mä kuulen, että sä olet aika rutinoitunut kertomaan sun arkipäivästä, että sä tosi sujuvasti kerrot. Se oli lämmittelytehtävä. Kiitos Marjalle. Ja Lakshmi, haluatko sä kertoa sun arkipäivästä vähän lyhyesti? Onko sulla mikrofoni auki? Onko Lakshmi siellä? No nyt on auki. Joo. Ole hyvä, kerro vähän. Yleensä arkipäiväisin mä herään kello 6. Ja sitten mä menen kylpyhuoneeseen ja pesen hampaat ja suihku. Sitten mä menen keittiön, teen aamupalaa. Teen aamupalaa. Sitten mä herän lapset. Ja sitten syön aamupalaa perheen kanssa. Ja sitten vien lapsen päiväkodissa. Sitten minä menen kouluun. Koulun jälkeen minä haen lapset. Sitten teen ruokaa. Sitten syön lapsen syön ruokaa. Syötkö sinä myös? Joo. Joo, mä voin kirjoittaa syömme. Joo, syömme. Sitten minä siivoan kotona. Sitten teen kotitehtävää. Leikin lapsen kanssa. Puhun lapsen kanssa. Katson televisio. Sitten tiskaan astiat. Sitten joo. Entäs illalla? Illalla perheen kanssa kävelin puoli tuntia ulkona.
Okei. Okay. Joo. Mihin aikaan te menette nukkumaan normaalisti? Joo, joo. Mitä kello on, kun menette? Kello 10. Okei, okay, joo. Joo. Meneekö koko perhe samaan aikaan vai? Joo. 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 Okei. Okay. No niin, siellä myös sulla on arkielämän sanat aika hyvin. Tiedät runsaasti verbejä sieltä. Hyvä. Okei, kiitoksia Laksmille. Ja sitten mä ajattelen, me voidaan ottaa tämä dialogi, mutta tehdään tämä nyt sillä tavalla, että mä puhun nämä tutkijan repliikit. Ja tämä on nyt Gallup, ja tässä kysytään, mä otan tuon tuolta itselleni, niin tässä kysytään sitä, että tutkija. Tiedätkö Maria, mikä on tutkija? Onko se researcher? Joo, kyllä, kyllä. Eli nyt tutkija haluaa tietää, miten sun perheessä tehdään kotitöitä. Ja sä jo tuossa, kun sä kerroit sun arkielämän rutiineista, niin sä vähän kerroit, että kuka teidän perheessä laittaa usein ruokaa ja muuta. Mutta nyt ajattele sillä tavalla, että sulle tulee puhelinsoitto ja sitten tutkija tekee gallupia sinun kanssa. Ja nyt kun sä katsot tässä, niin teema on siis kotityöt ja tämä on Gallup puhelimessa ja sulla on täällä sekunnit, kuinka paljon aikaa sä voit käyttää siihen, että sä vastaat näihin kysymyksiin ja sitten siellä on vähän ohjeita. Sun pitää kysyä kellon aikaa ja sitten sun pitää lopettaa toi keskustelu kohteliaasti. Niin nyt kun katsot tätä tehtävää, näyttääkö se ihan selvältä? Joo. Joo, okei. Mä otan täältä sulle nyt sekuntikellon, niin sä näet samalla myös vähän aikaa. En ehkä ehdi käyttää tätä kelloa ihan tarkasti, mutta jos sä olet valmis, niin mä yritän aina ehtiä laittaa sulle sekunnit, kuinka paljon sä saat käyttää aikaa sun repliikkiin. Oletko valmis? Joo. No niin. Meri Ranta Suomen Gallupista. Hei. Olisiko teillä hetki aikaa vastata meidän kotitöitä vastaavaan kyselyyn? Hei, olen Aisha. Joo, minulla on vähän aikaa, ehkä puoli tuntia. Minä voin keskustella vähän. Mistä sinä haluat keskustella? Onko se jotakin tutkin liittyvä? Ihan pieni hetki vaan menee. Me tehdään tällaista tutkimusta siitä, miten maahanmuuttaneiden perheissä kotityöt jakautuu miesten ja naisten kesken. Ketkä kuuluu teidän talouteen, eli kenen kanssa asut? Minä asun mieheni kanssa ja minulla on kaksi lasta. He ovat pieniä ja mies on toisa aamulla ja olin yksin Okei. Kotona. Kiitos. Entä kuka tekee eniten kotitöitä teillä? Minä tein paljon töitä yksin, koska olin kotona pitkä aika yksin. Siksi tein kaikki tuot itselleni. Ää,
Miten arvioit, kuinka monta tuntia eri perheen jäsenet käyttää viikossa aikaa kotitöiden tekemiseen? Minulla on vain tällä hetkellä mieheni kotona ja hän auttaa minua vain viikonloppuna, mutta en ole varma, kuinka paljon tuntia hän auttaa minua. Mutta, kiitos. Entä mitkä asiat vaikuttavat merkittävästi kotitöiden tekemiseen käytettyyn aikaan? Esimerkiksi millaiset asiat vähentävät kotitöiden tekemistä? Voinko toistaa? Minä en ymmärrä. Mitkä asiat vaikuttavat paljon kotitöiden tekemiseen aikaan? Kuinka paljon menee aikaa kotitöihin? Esimerkiksi mitkä asiat vähentävät sitä, että ei tule niin paljon kotitöitä? Ehkä kun minulla on joku sukulaiset minun kanssa tai kun minulla on joku ehkä avustaja, joku voi auttaa minua, ehkä voin tiskata, hän voi tiskata asiat tai hän voi pestä kulkia. Hyvä. Tässä kaikki. Kiitos teille ajastanne. Minä toivon, että tämä voi auttaa sinun tutkintoon. Kiitos ja hei. Kiitos. Ja nyt sä varmaan huomasit, Maria, että kun nyt meillä oli toi kello, niin monta kertaa sä halusit puhua enemmän ja sitten mä vähän keskeytin sinua. Joo. Ja sama juttu voi tulla sitten ykitestissä. Eli sä haluat puhua enemmän, mutta ei ole aikaa. Siellä myös ykitestissä näkyy nämä sekunnit, että kuinka paljon aikaa sulla on puhua, niin sä voit nopeasti arvioida, kuinka monta sekuntia sulla on aikaa puhua. Se on hyvä. Kello on tärkeä kaveri sulla. Se kello auttaa sua, kun sä vähän treenaat, että paljonko sekunteja menee, kun puhuu. Ja huomasitko sä tuossa yhdessä tehtävässä, se oli varmaan, jos mä laitan nyt tähän näkyviin tämän, mitä mä sanoin, niin toi oli se, mikä sä halusit, että mä toistan uudestaan. Joo. Niin mitä sä ajattelet, jos ykitestissä tulee joku ja sä et ymmärrä? Se on tosi normaalia. Kaikilla tulee normaalisti ainakin yksi tai kaksi repliikkiä, että hei, nyt mä apua, nyt mä en ymmärrä. Niin mitä sä teet ykitestissä? Minä voin kertoa jotakin itse, tai minä voin kertoa, että voinko toistaa. Joo, mutta se on automaatti, eli se ei toista. Eli siellä ei ole ihminen puhumassa sun kanssa. Se ehkä minä voin kertoa jotakin itse. Joo. Joo, se on hyvä idea, että vaikka sä et ymmärrä, niin yritä. Yritä kuitenkin puhua ja yritä aina puhua se aika, mitä siinä on. Vaikka sä et ole varma, vaikka sä et ymmärrä joka sanaa, niin se voi kuitenkin mennä noin oikein. Eli se on yksi tosi tärkeä taito, mitä täytyy treenata, että sietää, kestää, bear sitä stressiä, että voi ei, mä en ymmärrä kaikkea. Joo, mutta se oli, mä ajattelen, tämä on tärkeä tietää myös, että tämä voi tulla ja normaalisti kaikille tulee, niin yritä kuitenkin aina puhu jotakin, koska jos et puhu, niin sitten tulee 0 pistettä ja se robotti ei vastaa sinulle, jos pyydät toistamaan, niin se on. Joo.
Lakshmi, me ei oteta tätä dialogia sun kanssa, mutta haluatko kysyä? Tuliko sulle kysymys tästä dialogista? Ei. Joo, okei. Sitten me otetaan sinulle seuraava tehtävä. Eli nyt meillä on reagointitehtävä. Ykitestissä tämän nimi on tilannetehtävä, eli se on situaatiotehtävä, mutta reagointi kuvaa sitä aika hyvin. Se, sun täytyy reagoida nopeasti. Ja nyt sun täytyy katsoa tehtäviä ja sitten puhua ehkä noin 25. Mä annan sulle nyt tänään 25 sekuntia aikaa reagoida. Ja otetaan sullekin kello. Ja onko sulla, Lakshmi, auto? Joo, on. Joo. Nyt sun auto on parkkihallissa. Joo. Ja sä etsit. Et tiedä, missä se on. Et voi löytää sitä. Ja sä kysyt. Ehkä minä olen töissä parkkihallissa. Sinä voit kysyä minulta. Sun täytyy kertoa, millainen sun auto on ja milloin sä tulit parkkihalliin, koska sä haluat nyt löytää auton. Haluatko kysyä tehtävästä? Onko selvä vai nyt voit ihan vapaasti kysyä, jos et ymmärrä kaikkia sanoja, niin mä autan sinua. Joo. Joo, eli onko selvä? Ymmärrätkö tehtävän? Vähän. Joo, okay. So you will go to ask. There is some guide person. You will. You must tell what kind of your car is and when you came here to parking hall. Mm-hmm. Joo. Ja nyt minä olen tämä persona siellä. Sinä saat 25 sekuntia aikaa puhua. Oletko valmis? You must imagine that you are in this situation. Minä en osaa ajaa. Okei. Sitten no worries. Sinä vain kuvittelet, imagine. Joo. Eli se on parkissa. Mitä sanot? You are searching. You don't know where your car is. Minä kysyn, missä on parkkipaikka? Kyllä. Joo. Joo. Okei. Okay. Aloita puhuminen. Nyt ole hyvä. Anteeksi, minä en tiedä, missä on parkkipaikka. Mm-hmm. Kerro, millainen auto on. What kind of your car is? Onko se punainen, musta, vihreä? Minun auto on musta. Okei. Okay. Mikä merkki? Onko Honda? Volkswagen. Joo. Mun auto on musta. Volkari. Joo. Ja sitten sun täytyy vielä sanoa, tässä on millainen auto on. Se on musta Volkswagen. Milloin sä tulit halliin? When you came here?
mitä kello on? Kello 2. Okei, kello 2. Kello, joo. Joo. Ja sitten kaikki. Joo. Hyvä, kiitoksia. No niin. Sitten Maria, otatko sä numeron 2? Joo. Okei, okay, joo. Eli nyt sä voit katsoa tätä tehtävää ja jos sulla on kysymyksiä, niin kysy minulta. Ystävä tulee. Ja sulla on ykitestissä myös aikaa, ehkä 10 sekuntia katsoa tehtävää. Ystävä tulee. Illallinen, onko selvä? Joo. Mm-hmm. Joo. Ja voi voi. On dinner? Joo. Yeah. Joo. Ja sä teet ruokaa ja sitten sä huomaat, että jotain puuttuu. Mikä on puuttuu? Missing. Joo. Ja sä lähetät ääniviestin. Mikä on ääniviesti? Voice message. Kyllä, joo, joo. Ja nyt sä tiedät, eli nyt sun täytyy puhua ystävälle, mitä sä tarvitset. Ja saat ihan saman kuin äsken, niin saat 25 sekuntia aikaa puhua. Oletko valmis? Joo. Okei. Okay. Aloita puhuminen nyt. Ole hyvä. Hei kulta. Minä laitoin kaikki ruokaa, mutta minä unohdin ostaa vegaani maitoa kaupasta. Voisinko ottaa sitä kaupasta, ottaa sen kaupasta, kun tulin kaupan ohi, koska kiitos. Meni nopeasti 25 sekuntia. Voisitko tuoda, joo, voisitko tuoda sitä kaupasta, kun menet kaupan ohi? Joo. Mitä sä halusit lisätä vielä? Minä haluan sanoa, että me voimme juoda kahvia ruoan jälkeen. Ja siihen me tarvitsemme kauramaitoa. Koska ystävä on ehkä vegaani ja hän ei voi juoda tavallinen maitoa. Mm. Joo, kyllä. Joo. Mutta ykitestissä tässä tehtävätyypissä, situaatiotehtävätyypissä, ne tulee tosi nopeasti. On sarja, sarja tulee 6 tai 7 situaatiota ja sulla on noin 20 sekuntia tai 25 sekuntia aikaa puhua, niin tässä tehtävätyypissä ei tarvitse puhua paljon, mutta täytyy nopeasti reagoida. Siksi tämä on situaatiotehtävä tai reagointitehtävä. Joo. Hyvä. Eli mä ajattelen, että tätä nopeita tehtäviä täytyy treenata teidän molempien kanssa vielä lisää. Mutta otetaan vielä yksi tehtävätyyppi, jos teillä on hetki aikaa. Nimittäin tämä mielipide on myös, eli se meidän lämmittelytehtävä, se ehkä me harjoittelimme vähän kertomista, mutta ei oteta nyt tänään kertomisen tehtävää. Otetaan mielipide ja nyt saat valita. Normaalisti tämä on viimeinen tehtävä ykitestissä ja siellä on yksi tai siellä on tavallisesti 2, joskus jopa 3 varianttia. Eli nyt sä voit itse valita A tai B tai C ja voit kertoa oman mielipiteen. Lakshmi, sä voit aloittaa ja
mä en ehkä ota sulle vielä nyt kelloa, mutta Marialle mä otan. Saat puhua 2 minuuttia, mutta Lakshmi, sä voit kertoa oman mielipiteen ensin. Niin haluatko sä ottaa ruoka on tosi kallista Suomessa. Oletko samaa mieltä vai eri mieltä? Tai sitten haluatko puhua lahjat, gifts, tai sitten kotityöt? Täytyykö vaimo, onko se, joka tekee kotityöt, vai mies tekee kotityöt, vai kaikki yhdessä? Niin... Joo, se. Se, okei. Okay. Joo. Ja se on tämä meidän tämän päivän pääteema myös, tuo kotityöt. Eli sun, miten jaat kotityöt? How to share in family homework. Ole hyvä. Kerro. Minä ja mies molemmat kotityötä. Joo. Onko se sinusta hyvä? Mitä sinä ajattelet? Onko se, kun tämä on opinion, niin onko positiivinen asia vai negatiivinen asia? Oletko? Positiivinen asia. Joo, joo. Eli sit sä voit sanoa, että minun mielestä se on hyvä tapa. Joo. It is good way. Mm. Joo, okei. Okay. Onko sinun perheessä joku työ, joka sopii paremmin sinulle? Onko sinun perheessä joku työ, joka sopii paremmin miehelle? Joo. Mä kirjoitan tähän näin, minä teen mielelläni. Se tarkoittaa I prefer. Niin miten sä jatkat? Mitä teet mielelläsi? Teen ruoka. Minä teen mielelläni ruokaa. Entäs mies? Mies tiskan. Okei, okay. Mies tiskaa mielellä. Tiskan. Joo. Okei. Okay. Joo. Onko joku kotityö, mitä sä haluat muuttaa? Oletko, haluatko vaihtaa systeemiä? Is there any homework you want to, don't want to do this way that you do at this moment? Vai meneekö kaikki hyvin? Joo, meneekö kaikki hyvin. Okei, okay, joo. Eli sä voit sanoa, että meillä kotityöt jaetaan minun mielestäni hyvin. Joo. Joo. Tässä on Lakshmi sulle vähän sanoja, joita sä voit käyttää, kun sinun täytyy tehdä mielipidetehtävä. Joo. Joo, hyvä. Kiitos paljon. Hyvä. Kiitos. Okei, entäs Maria, ehditkö tehdä oman valinnan? Mistä haluat puhua? Joo. A, B vai C? Ehkä A. Joo, okei. Okay. Onko kaikki sanat ok? Onko sanat tuttuja? Joo. Joo. Okei. Tämä on tosi hyvä ja tärkeä ja aktuelli, ajankohtainen aihe. Ja nyt tosiaan sä saat aikaa. Nyt mä laitan sulle kellon ja sä saat aikaa 2 minuuttia puhua
Ykitestissä sulla voi olla kynä ja paperi ja sä voit noin minuutin ajan vähän ajatella, mitä sä puhut. Eli siinä on valmistautumisaika myös. Ja sitten kun se testi alkaa. Oletko valmis? Joo, ehkä. Okei. Aloita puhuminen nyt. Ole hyvä. Olen samaa mieltä, että ruoan hinnat ovat tärkeitä, ovat korkeita Suomessa. Minun ehkä 300 euroa joka kuukaudessa menee ruoan ostoksille. Se on ihan korkea, koska minä ymmärtääkseni, että se on suuren takia, koska nyt bensin hinta on korkein ja kaikki ruuat ovat kalliita nyt, koska olin sitä mieltä, että se on ehkä suuren takia, mutta hallinta voivat tehdä jotakin siihen asialle, koska tavallinen ihminen ei voi ostaa todella kallista ruoasta. Varsinkin kala on nyt tuplahinta. Se on todella kallis ja tavallinen ihminen ei voi ostaa kalaa tai ehkä lihaa. Ja mielestäni se on nyt todella iso ongelma ja se tarvitsee hyvä ratkaisu nyt. Joo, kiitos. Eli se oli 2 minuuttia. Se oli vähän parempi, koska nyt sulla oli rauhassa aikaa puhua, eikö vaan? Oliko tämä sulle helpompi näin, että on pitkä aika? Joo, mutta joo. Minä ei ole paljon sanoja. No, aika hyvin sulla oli sanoja. Katsotaas vähän, mä jotakin vähän korjasin tuossa matkalla, mutta mä olen samaa mieltä ja sä käytät hyvin ja sujuvasti juuri näitä tärkeitä fraaseja, mielipidefraaseja, mitä tarvitaan. Ruoan hinnat ovat korkeita tai korkeat Suomessa ja tuossa minulla tai minun perheessä ehkä 300 euroa menee joka kuukausi ruokaostoksiin. Hyvä fraasi ymmärtääkseni. Sä sanoit, syy on sodan takia, niin ei tarvi sanoa, sä voit sanoa, että syy on sota tai sitten se on sodan takia, mutta sitten tulee tavallaan tupla, eli mä laitan tähän sen variantin, syy on sota, minun mielestäni syy on sota tai ymmärtääkseni se on sodan takia. Okay. Joo, ja koska bensan hinta on korkea ja kaikki ruoat ovat kalliita, olen sitä mieltä, että se on. No nyt kun sä sanot tämän saman vähän niin kuin 2 kertaa, niin tämä on mun mielestä tosi hyvä fraasi tämä takia. Sä osaat käyttää sitä hyvin, mutta sitten jos sulla tulee se toisen kerran, niin sitten käytä varianttia, niin sillä sä myös vähän näytät sitä sun kapasiteettia, että sulla on iso sanavarasto, niin se on, tässä sä voit sanoa, olen sitä mieltä, että se on sodan syy, tai sitten voi sanoa, se johtuu sodasta. Ettei tule sitä toistoa. Okay. Joo. Kiitos. Ja variantit on tosi hyviä, niitä voi käyttää ihan vapaasti ja niillä sä
tosiaan pystyt osoittamaan sen sun kielen laajuuden ja syvyyden. Hallitus voi tehdä jotakin sille asialle, koska tavallinen ihminen ei voi ostaa tosi kallista ruokaa. Ja varsinkin kalan hinta on tupla, tai sitten voi sanoa tuplaantunut. Tämä olisi niinku, ehkä vähän aktiivisempi tapa sanoa se. Ja tavallinen ihminen ei siis voi ostaa kalaa eikä lihaa, ja, tai ehkä lihaa. Joo. Onko sulla hyvä idea, mikä se ratkaisu voisi olla, jos valtiolla on jo paljon velkaa? Niin. Mutta hei, nyt kiitos teille tästä oppitunnista. Arkielämä oli meillä siis aiheena, ja jos vielä on joku kysymys tai kommentti, niin voi kysyä, mutta mä laitan tämän rekordin kiinni, niin kiitos paljon ja moi moi, nähdään taas ensi viikolla. No moi. Tervetuloa.